Käänny ympäri. Tule. Tänne päin. Tule. Tule. Hyvä. Tule. Tänne päin. Hyvä. Niin. Kato, tässä on toinen. Mene uimaan. Mene tänne. Järvi on täällä. Niin, kivaa kesäpäivänä polskia. On viilentää mukavasti. Hyvä poika. On hyvä. Hyvä. Vähän polskutella vedessä. On hyvä poika. Ravistele. Hyvä. Tule tänne päin. Vähän uie polskit. Niin, kuuma päivä, niin kyllä viilentää hyvin. Niin, olisiko tossa mitään pitää heittää? Heitetään tommonen. Mikähän toikin? Kyllä on hyvä polskia. On. Tule tänne päin, tule. Hyvä. Tule, hyvä. Nyt on maha märkä, niin vielä pitää mennä uimaan. Niin. Tuossa uiminen on vähän semmoista käsipohjaa uimista. Sellaista käsipohjaa uimista, tassupohjaa uimista. Mennäänkö vielä tänne päin? Tule. Vielä tänne päin, tule. Ai nyt jo riittää.